pääsee starttaamaan. Pääsee starttaamaan, selvästi huomaa tää jävän narkkaavaa. Joo, me leikkaan sun lettisi, ei sua voi vertaa edes MC-hiin. Mä tulin tussut taputtaa ensin. Tää jäbä on se, joka tässä battles taputtaa ensin. Luovutuksen merkiksi Keijo, anna sulle nyt esimerkit siitä. Miksi sun nimi on Noretti? No Noretti on sen, koska Keijo se vittu poltti. Ja miksi sun nimi on Noretti? Kun tää battle jälkeen sä tulet olleen tässä nelikonttiin. No miksi sun nimi on Noretti? Saat niin paljon velkaa, et lähet täältä ilman sormiin. Kun mä tunnen leikkaamaan irtyy Keijo usumi. Peto on irti ja mä oon sut valmiin murhaamaan sut. Murhata eikä sun ruumista ees tuhkata, vaan se tosiaan kyl poltetaan. Keijo Usum hajottaa sun polvet ja niska ja selän. Keijo Usum on se jäbä, jota sä vaan pelkäät, kun sun isä, kun sä oot tehnyt jotain pahaa. Keijo Usum plataa, taas pataan kamaa. Mä haluun sanoa susta enempää pahaa. Ihan turha alkaa vinemään, muistas kuka sä olit, mikä vittu oli sun nimeskään. Ihan sama ei sitä oikeastaan ketä edes kiinnosta. Ja naamas näket itekin tainnut vetää niitä viivoja. Sä luulet vissi olevas jossain losissa, mut sä lähetät lavalt arkus tai sitten vaikka osissa. Ja mitä sama tulla tuotta koetaan esittää, kun mä sanon vaan, että kaikki sun läpät mun eessä leviää. Ja minkä tosi tyyli on, miksi sun paidas lukee Amsterdami? Aivan sama mä sanon sulle, maistuu liian hyvin pamit. Sä oot niin rauhoittunut, et pääse nauhoittamaan. Mun täytyy sanoa, alat moi vaan vittu pelkästään haukottamaan. Onks sul vielä jotain sanottamaa? Me polvilles maahan rukoille ja anno mun nimeä, anno ammaa. Voisi sanoa räppäävä kuningas, saat liian kusipää ees ime mäksees mun munia. Joo. Joo, sä et oo vissiin käynyt dameissa, mistä lähtien coffee shopeissa on myyty mukaan pameja. En mä siit tiiä ainakaan, Keijo Usumi tulee lavalle yleensä, se ruvetaan bailaamaan. Joo, mä mietin mitä tyhmät sä näytät, kun mä revin sut täältä netistä lavat tulos. Keijo Usum on vähän niinku Rule of 2005 Alfa Uros. Ja se on se varma tulos, se on 5-0 ja tää jäbä lähtee häviäjän ulos. Come on, mitä sä sanot mulle? Keijo Usum pistää sut uuniin niinku pullat ja pullat rupee turpoamaan. Kun Keijo Usum lämmii, niin tää jäbän naama turpoo taas. Mitä vittu urpo taas? Keijo Usum tuusut kuulottaa palloon kuin jotain sipulia. Keijo Usum huomaa mulla tänään puheen ripuli. Ja toivotaan, että se tautti pysyy myös. Mut hei, susta en fiila yhtään, kysykö vaikka yleisöltä. Keijo Usumi oikee räppäri, räppää näin ja näyttää tältä. Mitä mä muuta, mä voisin lopettaa tähän, mut please älä avaa suuta. En mä tiedä mitä vedät suoneen, mut voin kertoa. Et saa jopa Suomesta. Ja aivan sama vaikka sulla ois kuinka toi paila, mennä lavan taakse katso kumman kädessä pysy se maila. Ja turha flaida, tiedät itekin et on parasta. Voit koittaa paittaa riimeen ja olla vaikka kuinka varas. Ja kaikkihan täällä olemina niin lähiö ja lähiö. Mut ihan sama kun lähet takas Espo se mietti sitä häviö. Varmaan vakavaa lavan takana kavataan. Aivan sama mä sanon tää aina vitun kavalaa. Ja aina parempaa on turha edes opettaa. Kun voisin sanoa suoraan me tuansi palettiin tai lopettaa. Oliks sulla vielä jotain amessissä? Aivan sama kun mä sanon, että pysyy niin pressinä. Ja aina mitä otan lavan takana, niin sä tiedät kyllä sen sit, kun oot valkosenä sinkun lakana. Vaikka sulla ois kuinka toi sun dummy lätsä, niin sun on parempi mennä maahan ja koittaa suosiolla kässä. Et kun mä käärin vaikka sen valtavan pluntiin, niin se maksaa enemmän kuin sun omaisuus on koko hunti. Ja vaikka voitat muka tonni, niin se kaikki menee siihen, kun mä vedän sun vittu yhdellä pommil. Ja aivan sama tarja mulle vaikka rommi, mä voin ottaa sun täältä töihin sen jälkeen, tuu mulle hommi. Wow. Hei kundit, saisko dumarit haluais vielä yhden rundin? Elikkä jos Keijo vois jatkaa, niin... Check it out, Keijo heittää nyt dissiin jätkiin. Miks sulla on pääs diskiin rättiin? Ja joku kalastaa ja hattu. Kun Keijo Usum tulee mikkiin, niin MC:t alkaa sattuu. Jep, vitu Noretti, tää on just se jäbä, joka aina tiputtaa bongiin. Saatana joutuu uuden ostaa, Keijo Usumi tulee tänne lavalle ja salee kostaa. Tälle jäbälle et sä edes synnyit, ja se homma et sä edes tähän hommaan ryhtyit. MC Keijo, mulla messis pyssyin, on lyyrisi, ne kysy kysymyksiin. Vaan ne ampuu suoraan kysymättä, Keijo Usu, sä oot lyyrisesti verrattuna pelkkä pätkä. Ja mitä sä puhut jostain damista, kun sä et ole edes polttanut sätkää?
Keijo usun räppää. Tunnetusti vähän seko jätkää. Ei mut mulla jo messis tänään ego täällä. Keijo usumi MC, joka tulee tänään määrä. Pitää vähän järkyttää, kun pikku poika sä et oo pongin koskaan nähnykään. Joo, ja vaikka sä oot kuinka baitannut on sun paidan, mä sanot rokkaa ja imen joka vituikisen raidan. Ei tarvitse lainaa, tää on niin mahtavaa. Mä räppään sua parmi, vaikka istusin samalla sit paskalla. Eikä siihen tarvita liikoja, sä voit mennä tekee oikee töitä, esittää vaikka piikoja. Hei, ois koskaan miettinyt alkaa vaikka siivoamaan? Siin voisit pärjää ehkä jopa 2 viikkoa. Kun musta tuntuu, että on ihan väärä ala. Sun menee vähän niskat lumiin ja kurkus pala. Voit siinä nieleskellä ime sitä vettä. Lähes sen jälkeen takas Espoossa eli landelle eli mettään. Rajan takana voit kamas alkaa pakata. Kun pakko sanoit nää sut pelkästään ihan basana. Oliko kaikki siinä? No alkaa riittää. Aivan sama voit lähteä yleisöä vielä vähän kiittää. Heitä niille nyt vaikka vähän pari lainia. Mut mennäks tonne toili tanssiin vai vähänkö painimaan? Sä voit olla oikein niin kaunis poika. Voisin melkein sutkin hoitaa. Kato kun hoidan. 2 sormea riittää vissiin sun anaali. Sä näytät silleen sun tyydyttämisen tarvitaan banaali. Norttia Keijo Usuma, antakaa ääntä.